Mihin tuulivoima on menossa? No, tuulivoima on tulossa osaksi suomalaisten arkea. Tuulivoimalla on kasvava merkitys Suomen energiajärjestelmässä. Eli tuulivoima on kovaa vauhtia menossa eteenpäin. Toki Suomessa osana energiajärjestelmää, mutta myös teknologiakehityksen kautta ollaan jatkuvasti menossa eteenpäin. Hinnat laskee, tuotantokustannukset laskee, teho kasvaa. Kehitystä tapahtuu valtavasti. Tuulivoimarakentaminen on vihdoinkin lähtenyt käyntiin Suomessa. Meillä on voimakas poliittinen tahto saada tuulivoimaa Suomeen. Ja tämä on erittäin hyvä asia. Vihdoinkin voitaisiin sanoa, että tuulivoima on salonkikelpoista Suomessa. Se on ollut sitä jo nyt jonkin aikaa, mutta että yhä enenevässä määrin eri viranomaiset ja eri poliittiset tahot on voimakkaammin ja voimakkaammin tuulivoiman takana. Eihän tuulivoimahanke voi mennä eteenpäin, jos kunta ei ole sen takana ja jos ne kunnan asukkaat ei ole sen takana. Että kyllä tuulivoiman yleinen hyväksyttävyys Suomessa on erittäin hyvä. Lähes 90% suomalaisista sanoo, että me tarvitaan lisää tuulivoimaa. Ja niissä kunnissa, missä suunnitellaan tuulivoimahankkeita, niin sielläkin valtaosa ihmisistä sanoo, että joo, tervetuloa, me halutaan teidät tänne. Että toki se vaatii hyvää suunnittelua ja toki ihmisiä huolestuttaa vaikutukset ja ne pitää selvittää hyvin ja ihmisten huolet pitää ottaa huomioon, mutta että kyllä pääsääntöisesti ihmiset haluaa tuulivoimaa.